Eins, weiß, nice, vie, polisaisa. Nyt se on käynyt sellainen tapaturma, että junamatkojen liput ovat nousseet taivaisiin. Sinne maksaa niin vitusti tulla sinne Tampereelle junalla tai mennä Lahteen. Niin asia on niin, että mä en kykene ja pysty lähtemään persäaukisena suomalaisena homona minnekään. Joten joudun turvautumaan Vaasan autistiseen meininkiin ja kitua, kerätä marjoja, myydä pörsättä ja niin edelleen. Mä vedän tässä kahvet samalla. Kyllä ekstra maistuu. Suomalaiseen sisuun kuuluu se, että sä paskot housuun. 40-luvulla tai oikeastaan sanotaanko 1890, 1920-luvulla ja sitten 40-luvulla sodittiin. Silloin oli suomalaisia asu tässä maassa. Ne oli ihmisiä. Nykyään ne on jotain kuivuneita persereikiä, sanotaanko näin. Ei niistä ole mihinkään nyssykät saa. Ja se, että tuonne honkiin upottaa mereen ja tuonne mutiin saatana soihin. Suolaan sisu on sitä, että sä et luovuta, sä tuet toisia, sä tauot päätäs, sä oot ihmisiksi, sä osaat pyyhkiä omat persereikäsi, sä osaat laittaa omat verhosi ja sä selviät tässä elämässä yksinäsi. Sit sä otat kumppanin, kun sä oot vahva aikuinen ja rakennat sen kanssa yhteistulevaisuutta. Siinä välissä ei tarvitse paskoa vaippoa tai runkata persereikäänsä. Joo. Siinä on asiaa painavaa sanottavaa. Ottakaa sinne silmien väliin tää tieto. Ja nyt otetaan taas ekstraa vähän. Mä tuun sinne kotiin ja sit kun sinne pääsee, jos kimppakyytiä löytyy joku, jos täällä joku kuuntelee tai kukaan katsoo tätä videota, koska te ootte sellaisia, mitä te ootte. Eiks niin? Me ei välitetä noista yhtään. Eiks niin? Siinä oli mun kissani, kissa. Onks sä kissa, Okko? Äkö hilluma? Joo, näin kuviin ja tunnelmiin. Ais, vais, sais, polisaissa. Isoleuka, kenraalimajuri, Sale Copper, juo kahvi. Ja kuuntele vittumaista kusipää mölyävää naapurin runkkaria. Vitesee.